Jörnar, mitkä ovat yleisimmät tietokoneongelmat? No yksi yleinen ongelma on se, että kone ei käynnisty Windowsi. On tullut joku päivitys vastaan, joka sitten ei mene läpi niin kuin pitäisi. Sitten toinen ongelma, joka on melko yleinen on se, että kahvi tai joku muu neste kaatuu koneeseen näppäimistöön päälle tai kone alle ja aiheuttaa nestevauriota. Miten niitä voidaan välttää? No koneen kannattaa aina pitää päivitettynä. Netistä sahan ne viimeiset päivitykset ladattuna ja suojapäivitykset olisi hyvä pitää ajan tasalla. Kahavi tai muiden nesteiden nauttiminen koneen vieressä kannattaa vähän välttää ja ainakin siirtää vähän kauemmas koneesta, jos ei ole muita vaihtoehtoja. Mitä kaikkea tietokoneille tehdään huollossa? Me asennetaan käyttöjärjestelmät monesti uudelle. Sitten meillä on paljon sellaisia koneita, jotka ei käynnisty ollenkaan. Ei tule kuvaa, näyttö. Ne joutuu monesti sitten aukasta ja tutkia vähän pitemmä. Näyttöpaneeleja me vaihdetaan aika useasti. Ja ne on sellaisia, jotka menee helposti rikki. Ja meiltä löytyy sitten hyvin varausia sitten täällä käytettyjä ja uusia. Erikoisempia juttuja ehkä sellaisia, että on joutunut Purkkaa ihan palaaseksi ja sitten ne on laitettu takaisin kuntoon sillä tavalla, että on joutunut vaihtamaan ihan pieniä sisäisiä osia, joka ei olisi voinut uskoa, että olisi mennyt rikkiäkään, mutta pienestä se on joskus kiinni. Miten akun kestoa voisi pidentää? Ainakin kannattaa laittaa virransäästöt päälle. Koneen kannattaa laittaa lepotillaan silloin, kun ei ole käytössä. ja Sehän voi laittaa automaattisesti, että se kone siirtyy lepotillaan esimerkiksi 10 minuutin päästä, kun se on ollut käyttämättä. Jos koneissa saa jatkuvasti ohjelmia päälle, jotka käyttää paljon virta, tämä kannattaa käydä vähän läpi ja sulkea. Mistä saatte varaosia huoltoihin? Meillä löytyy hyllyssä paljon varaosakonneita. marketti- ja yrityskoneiden varaosia löytyy. Esimerkiksi näyttöpaneelit tai näppäimistöt tai sisäisiä, muita sisäisiä osia. Tämä voidaan sitten hyödyntää, kun me tehdään korjauksia, että korjaus ei välttämättä maksa paljon.